Elikkä siis moikka kaikille, tää on LPS-tyyli. Joo, tähän ihan videon alkuun mä sanon taas, että älkää välttäkö taustaäänistä. Niin kuin näettekin otsikosta, että menen tänään laivalle. Me siis lähdetään Turusta ja sieltä me just jo mennään tunni Tukholmaan. Joo, me mennään siis Viking Linella sinne. Me ollaan ollut tosi monta kertaa Viking Linella. Niin kun tämän vuoden aikana ehkä 3 tai 2 kertaa. Mä oon ollut ehkä 3 tai 4 kertaa siellä laivalla. Ettei tästä tulisi kauhean pitkä video, niin nähdään sitten kun me ollaan autossa. Me tultiin nyt käymään täällä. Mä en muista paikan nimeä. Joo, me ollaan matkattu hetken aikaa. Joo, niin. Me ei olla vielä laivalla edes. Me käytiin tosiaan äsken tuolla syömässä. Ja mä ostin siellä myllyssä tämmösen, tää on hirveä mun mielestä, niinku yllätyspakkauksista. Sitten purkkaa tämmöseen. Ne on hyviä. Ja muuten me käytiin sitä äsken syömässä. Ja sitten mä ostin tämmösen. Mä tein Mintulle tästä niinku semmosen pääkräsin. Sitten tämmönen. En mä ostanut kyllä niin. Siis se on mun pikkuveli, jos ihmettelette. Sitten tämmönen. Tämmönen. Joo. Mut siinä oli mun myllyn ostokset. Joo. Mä unohdin vielä, tän takia tuli siinä yllätyspakkauksessa jutussa. Tämmönen. Mä taidan tätä Minton mukaan. Niin, me mennään nyt seuraavaksi sinne laivapaikalle, missä me lähdetään sinne laivalla Tukholmaan. Joo, nähdään sit siellä. Moi! Nyt me päästiin tänne sinne laivalautaan sinne paikkaan ja joo. Nähdään sit kun me ollaan sen laivan sisäpuolella tai siellä sisällä. No niin, me ollaan täällä laivan sisällä ja kattokaa. Halleluja. Ja nyt siis menossa niinku passittamaan tonne meidät sisälle. Nähdään sitten.